Jaakko Saariluoma tässä, moi. Tervetuloa mukaan Telia Day One -virtuaalitapahtumaan. Kyseessähän on Suomen ehdottomasti kovin teknologiatapahtuma, jossa kuullaan alan kansallisilta ja kansainvälisiltä huippupuhujilta muun muassa tietoturvan uusimmista trendeistä ja 5G-mahdollisuuksista. Luvassa on esimerkiksi tätä. Kuten tuosta äskeisestä nähtiin, niin tämä on tapahtuma, jota ei todellakaan kannata missata. Eli nähdään siis virtuaalisesti 3.2. Moikka!